Ja nyt siirrytään sitten avaruudessa kulkeviin suoriin. Tehdään GeoGebralla tehtävä esimerkki 4 sivulta 93. Ja tässä on kysymyksessä kahdesta suorasta, jotka kulkevat x, y, z-tasossa. Ja niiden koordinaatit on annettu x ja y ja z avulla. Käytetään pisteiden rakentamiseen syötekenttää, mutta koska kysymyksessä on kolmiulotteinen tilanne, niin otetaan näkyville näytevalikosta 3D-piirtoalue. Ja nyt ohjelma näyttää 3D-alueen sekä tavallisen piirtoalueen, mutta tästä oikeastaan ei ole nyt meille hyötyä, että suljetaan tuo, jolloin saadaan vähän isompi kuva 3D-alueesta. Algebra-ikkuna on hyvä olla näkyvissä. Eli hyödynnetään syötekenttää. Piste A syötetään siten, että otetaan iso A, ja nyt on tärkeää syöttää iso A, on, ja sitten syötetään sulkujen sisään koordinaatit 1,2,3, ja sinnehän piste ilmestyy. Ja saman tien syötetään piste B, sulut, -2,-1,-1, ja piste ilmestyy sinne. Ja sitten syötetään piste C, 3,-2,4, noin. Ja sitten syötetään vielä piste D, -1,6,2, enteriä. Ja piirretäänpä suorat, eli nyt tarkkana. Valitaan suora kahden pisteen kautta. Ja valitaan piste A ja B. Ja sitten saman tien piste C ja D. Ja nyt katsotaan, että lähteekö kone määrittämään niiden välistä kulmaa. Mutta se, mikä tässä on mielenkiintoista, niin syötettiin 2 pistettä x, y, z-koordinaattien avulla. Ja sitten laitettiin kone piirtämään suora. Ja nyt jos tarkastellaan suoran yhtälöä, joka näkyy algebra-ikkunassa, eli tämä suora, otetaan tuolta valintatyökalu, on aktiivisena nyt tuossa, eli klikkasin suoraan, kun on valintatyökalu päällä, jolloin me nähdään, että kumpi suora on kysymyksessä, eli tämä suora on nyt tämän A ja B kautta kulkeva suora, ja tämähän on näköjään vektorimuodossa, eli tässä on pisteen A-paikka vektori plus vakio kertaa suuntavektori, ja jos katsot esimerkki 4 kirjasta, niin tämä on juuri sama kuin kirjassa muodostettu vektorimuotoinen yhtälö suoralle AB. Samoin tässä on sitten vektorimuotoinen yhtälö suoralle CD. Ja nythän meillä ei tarvitsekaan, kun lähdetään määrittämään näiden kahden suoran leikkauspiste. Eli nimittäin tarvitaan se kärkipiste tähän kulman muodostamiseen ja näyttää nyt vähän siltä. Eli nyt me voidaan pikkusen pyörittää tätä 3D-näkymää. Nähdään, että jotakin häikkäähän tässä nyt on. Eli nämä eivät leikkaa nämä mun suorat. 1, 2, 3, -2, tarkistan pisteet, -1, 1, 3, -2, tuolla on virhe, -1, 6, 2, eli niin kuin näkyy, tuolla on pilkku, ja pitäisi olla tuplaklikkaus, ja valitaanpas tonne pilkku, jolloin nyt näyttää vähän paremmalta. Kuitenkin äskettäin nämä kaksi suoraa oli piirretty, oli saatu virheellinen tulos. Eli suorien pitäisi leikata, jotta saadaan määritettyä kulma. Taas voidaan vähän siirtää, eli nyt näyttää siltä, että mukavasti leikkaa vieläpä pisteessä A. Voidaan siirtää tuohon mukavaan asentoon, tuo kulma siis pitäisi määrittää. Ja nyt sitten lähdetään määrittää kulma suoraan tällä kulmatyökalulla, eli valitaan tuo, ja käydäänpäs vielä tarkistaa miten oli. Valitse 3 pistettä, oikean kyljen piste, eli kärjestä katsottuna oikea käsi ja sitten kärki ja vasen piste. Eli tuossa on kärki, eli aloitetaan oikea piste, keskipiste, vasen piste, jolloin saadaan nyt kulmaksi tämä isompi kulma, niin kuin kirjassakin 94,3.
Eli otetaanpas toi toinen kulma, otetaan muokkaa peruuta. Ja nyt otetaan sitten tämä kulma, koska tämä on näköjään se pienempi kulma, vaikka se tässä näyttää vähän isommalta. Eli nyt tarkkaan ottaen oikea kylki, keskipiste, vasen kylki. Saadaan kulma. Siirretään myös pikkusen tuota kulmaa. Nähdään vähän paremmin 85,71, mikä on sama vastaus kuin kirjassa. Tätä voi sitten vähän pyöritellä, eli valitaan tuolta tuo ja otetaan sitten semmoinen mukava asento. Voit hiirellä nykäisemällä laittaa tämän myös pyörimään, jolloin sitä voi esitellä kavereillekin. Hiirtä painamalla se sitten pysähtyy vaikkapa noin. Ihan nätin näköinen juttu. Että tällainen.